3, 2, 1, aja. Vasen täys, yli nypyn, 300. Yli nypyn, 200. Huomio. Oikein hidas, ei sisältä, 150. Vasen täys, 120. Huomio, vasen loiva. Vasen O, ei sisältä, yli nypyn, pitkä, 200. Huomio, oikein hidas, 250. Yli nypyn, pitkä, vasen loiva. Huomio, vasen koho levenee, yli nypyn, 200. Huomio, oikea laita, vasen hidas, levenee, 5, oikea loiva. Oikein koho, 8. Vasen eri, irraa, 6. Vasen nopee, 3. Oikein oiva, irraa, 8. Vasen eri pitkä. Oikein eri, 5. Vasen täys pitkä. Loppu pitkä, 100. Huomio, oikein täys. Jatkuu oikein nopee, 5. Vasen eri, kirraa, 120. Oikein hidas, levenee, 7. Hyppy keskeltä, 100, oikein täys, yli nypyn, 6, vasen loiva. Hyppy, 120, oikein eri, kirraa, 8. Vasen täys, 8. Oikein eri, sisältä, 6. Vasen täys, sisältä, 150. Oikein loiva, vasen loiva, pitkä, 8. Huomio, vasen loiva, kirraa, 8. Oikein loiva, 5. Vasen loiva, sisältä, oikein nopee, pitkä, 200. Hyppy, 160. Hyppy, vasen laita, 6, vasen laita, hyppy, oikein täys, vasen täys, ei sisältä, oikea laita, yli nypyn, vasen eri pitkä. Yli nypyn, oikein loiva pitkä. Oikein eri pitkä. Maali.